Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tällä videolla mä aion kertoa teille vähän mun poliitikkominästä ja avata teille mun kunnallisvaaliteemoja. Let's listen to this. No, kuka on poliitikkona Tere Sammanlahti? Besserwisser, hikikomoripoliitikko ja kaikkien alojen erikoisasiantuntija. Mun politiikkaa pidempään seurannet on varmaan tietoisia, että mulla on tapana ottaa asioista selvää aika perusteellisesti. Mä käytän mun blogauksia ja käsikirjoituksia aika valtavasti aikaa tarkistaessa faktoja ja lukiessani tutkimuksia ja analysoidessani dataa johtopäätösten tekemiseen. Siitä huolimatta, että mä saatan olla jostain asiasta eri mieltä just sun kanssa, niin voit kuitenkin luottaa siihen, että mä oon todennäköisesti käyttänyt merkittävän määrän aikaa tutustuessani siihen aiheeseen, josta kulloinkin puhutaan. Ja jos siitä huolimatta nää koet, että sulla on se parempi argumentti, niin mulla on kuitenkin yleensä aikaa tutustua ja vastata siihen. Mä pidän itsessäni parhaimpina puolina esimerkiksi mun työskentelymetodeja, mun ratkaisukeskeisyyttä ja sitä palavaa halua kehittää asioita paremmiksi. Musta esimerkiksi insinööriyteen olennaisena osana kuuluu halu tehdä itsestään mahdollisimman tarpeeton. Tää saattaa tietenkin äkikseltään kuulostaa aika hölmöltä, mutta esimerkiksi mun työssä rakennusalalla mulle on ihan äärimmäisen tärkeetä, että uusi rakennus saadaan pystyyn tehokkaammin kuin edelliset. Sama koskee ihan kaikkia mun työhön liittyviä toimintamalleja ja prosesseja, joiden kehittäminen on mulle semmonen salainen intohimo. Tätä intohimoa toteuttaessa mä oon välillä tallonnut varpaata jopa ihan potkujen arvoisesti. Vaikka mä tiedostankin, ettei tää mun hienotunteisuus uudistajana ehkä miellytä kaikkia, niin mä uskon silti vilpittömästi, että jokainen työstää ylpeä ihminen haluaa tehdä tätä samaa tehostamista ja kehitystyötä muutosvastarinnasta huolimatta. Sama pitäisi koskea poliitikkoja ja politiikkaakin. Laista ja hallinnosta ei pitäisi tulla jatkuvasti monimutkaisempaa sekä enemmän valvontaa ja virkamiestyötä vaativaa, vaan hyvä politiikka on mun mielestä selkeetä ja monimutkaisessakin maailmassa tekee asioista yksinkertaisempia. Hyvä poliitikko pystyy myös seisoon niin sanoensa kuin periaatteessakin takana selkeästi perusteltuihin argumentteihin nojaten, vaikka vastassa olisi Suomen rikkaimpia tai vanhimpia instituutioita, kuten vaikka kirkkolaitos tai AY-liike. Ja vaikka kynnys voi joskus ollakin korkea, niin osaa hyvä poliitikko myös pyytää mahdollisia virheitä avoimesti anteeksi, ottaa rakentavaa kritiikkiä vastaan ja muuttaa mielipidettä faktojen eessä. Yksi niistä monista hyvistä syistä äänestää mua on se, että mä edustan minkälaista eturyhmää, enkä ole taloudellisesti sidoksissa mihinkään suuntaan. Mun työura on vienyt mut onnistumisten ja vastoinkäymisten saattelemana aina Suomesta Yhdysvaltoihin ja taas takaisin. Mun CV on tuossa alla ja siitä todistettavasti näkee, että mulla on tiettyä ammattitaitoa, jolle riittää kysyntää niin kotimaassa kuin ulkomaillakin. Tarkoitus ei todellakaan paukutella henkseleitä mun mahtavalla erinomaisuudella, vaan tehdä selväksi, että just edellä mainitusta syistä mun ei tarvitse myyä periaatteetani ostaakseni esimerkiksi ääniä tai poliittista uraa suojellakseni. Jos omien periaatteiden takana tai perusteltujen argumenttien takana seisominen nostaisikin mun tien pystyyn kunnallispolitiikassa, niin seuraus on korkeintaan mun iltojen vapautuminen perheen parissa vietettäväksi. Mä en siis ole politiikassa hakemassa suoraa henkilökohtaista hyötyä, vaan ajamassa oikeaksi kokemiani asioita ja etsimässä faktoihin sekä rationaaliseen analyysiin pohjaten ratkaisuja, jotka on kaikkien kannalta mahdollisimman hyviä. En mä toki hetkeäkään ajattele, että mä saisin kaikessa haluamaani läpi, mutta siihen pyrkiminen kuitenkin lienee yksi politiikan tärkeimpiä tavoitteita. Mä en myöskään ole kategorisesti ketään vastaan tai kenenkään puolella, eikä se minkä puolueen pöydältä vaikka joku hyvä ratkaisu tulee on mulle olennaista. Mä teen mielelläni yhteistyötä vasemmistopuolueiden kanssa esimerkiksi arvoliberaalien teemojen ja vaikkapa perustulo ympärillä, sekä yhteistyötä esimerkiksi ympäristö- ja energiapolitiikassa tieteen ja teknologian vihreiden eli viitteen edustajien kanssa. Liberaalipuolueen kanssa mulla on vahva aatteellinen konsensus monista asioista ja piraattien kanssa esimerkiksi tekijäoikeus- ja sananvapausteemoista. Mä uskon, että eri puolueiden edustajien kanssa avoimesti keskustelemalla ja totuutta yhdessä etsimällä löytyy varmasti syitä puhaltaa yhteen hiileen, vaikka kaikista asioista ei samaa mieltä oltaiskaan. Mä tiedän olevani omassa idealismissani toivottoman naivi, mutta mä haluaisin nähdä suomalaisessa politiikassa enemmän asiaosaajia,
loppareittin ja erilaisten eturyhmien luottamustehtävien ostamien pyrkyreiden sijaan. Omalta osaltani mä aion tätä tavoitetta ajaa tekemällä kampanjan ihan nollabudjetilla. Mulla on kyllä tarjottu rahallista tukea, mutta mä oon silti toistaiseksi kieltäytynyt siitä, koska mä haluan todistaa, että suomalaisessa politiikassa ei huipulle päästäkseen tarvitse olla pohjanpalanut broileri tai sisäpiirin puoluepolitrukki tai valmis ottaa massiivisia lainoja. Jos mä joskus pystyisinkin ottaa yksityislahjoittajilta rahaa vastaan, niin mä aion ostaa sillä pääasiallisesti aikaa omalle perheelle, joka ikävä kyllä joutuu varsin säännöllisesti kärsimään mun läsnäolon puutteesta tämän politiikan teon takia. Lopulla rahoilla sitten juo vaikka jekkubatteria. Äläkäkä ymmärtäkö väärin. Kyllä mä nyt ymmärrän, että moni haluaa pelata varman päälle ja tehdä vaalityötä toimivaksi koetulla keinoilla. Mä kuitenkin teen politiikkaa johdonmukaisesti ihan joka päivä enkä pelkästään vaan vaalia alla. Tuntuu siis omien resursseja haaskaukselta lähteä siihen vaalialla yltyvään kilpalaulantaan, jonka pienellä budjetilla kampanjoiva ehokas joka tapauksessa häviää niille isoilla budjetilla kampanjoiville ehokkaille, josta ei vaalien välillä taho kuulua sitten yhtään mitään. Iso osa poliitikoista käyttää niin perinteistä kuin sosiaalistakin mediaa omana äänitorvenaan, eikä suinkaan foorumina haastaa omia ajatuksia ja löytää sitä kautta parhaita ratkaisuja yhteiseksi hyväksi. Näiden norsulutorneista huutelevien ja erimielisiä ihmisiä sosiaalisessa mediassa bannailevien poliitikkojen keskellä mä koen, että on entistä tärkeämpää, että kaikilla on ihan sosioekonomiseen statukseen katsomatta mahdollisuus haastaa just mun ajatuksia ja mun ideoita. Joku saattaa ihmetellä, että mitä ihmettä mä tarjotan termillä hikikomori-poliitikko. No, vaikka sosiaalisena ihmisenä mä tietysti nautin suuresti spontaaneista keskustelusta ja live-politiikasta, niin silti mä koen, että esimerkiksi vaalitorien tää feissaus ja markkinameininki on mulle vähän vierasta. Siksi mä luovuin siinä soppatykin kulmalla päivystämisestä ja ventovieratten ihmisten hihasta repimisestä. Mä yritän keskittyä keksiä uusia tapoja lähestyä muita ihmisiä ja eritoten antaa ihmisille mahdollisuuden lähestyä mua uudemmilla foorumeilla, eritoten sosiaalisessa mediassa. Hikikomori-poliitikko siis on tarkoituksellisen itseironinen termi, joka kuvastaa uuden ajan poliitikkoa uuden ajan äänestäjien keskuudessa. Mun pitkän linjan poliittinen tavoite on päästä eduskuntaan tasapainottaa Suomen taloutta ja purkaa turhaa lainsäädäntöä sekä tarpeetonta sääntelyä. Vaihtoehtoisesti mä haluaisin olla europarlamentissa meppinä palauttamassa Euroopan unionia tästä EU-kansalaisten mustasukkaisesta mikromanageroimisesta ja resurssien tuhlaamisesta siihen ihanteeseen, jossa se takaa työvoiman ja tavaroiden vapaata liikkumista, mutta jättää jäsenvaltiolleen todellisen autonomian. Edellisen liittyen mä uskon, että poliittisten luottamustehtävien hamstraaminen johtaa kasvaneisiin korruptiokannustimiin ja demokratian heikentymiseen vallan keskittyessä yhä harvemmille ihmisille. Siksi mä sanon jo nyt, ihan rehellisyyden nimissä, että mä tuun luopumaan mahdollisesta paikasta Espoon kunnanvaltuustossa, jos mut joskus valitaan kansanedustajaksi tai mepiksi. Ripaus realismia ja vilkaisu kalenteriin kuitenkin osoittaa, että mä varmaan eihin tehdä kunnanvaltuustossa töitä useamman vuoden ennen tuommosia murheita. Kunnanvaltuutettuna mä uskon ihan vilpittömästi pystyväni vaikuttamaan välittömämmin moneen mua itteen ja muita kuntalaisia vaikuttaviin asioihin, ja siksi mä oon Espoossa tänä vuonna ehokkaana. Espoossa mun mielestä olisi kolme erityishuomiota tarvittavaa politiikan osa-aluetta. Ensimmäisenä ja tärkeimpänä yksityiskohtana mä näen Espoon tekemisen houkuttelevammaksi kohteeksi niille kymmenille tuhansille ihmisille, joita seuraavien vuosien aikana pääkaupunkiseudulle muuttaa. Tämä vaatii eritoten kohtuuhintaista asumista, joka puolestaan vaatii kaavoitukseen ja rakentamiseen liittyvän sääntelyn keventämistä ja merkittävästi rohkeampaa kaavoittamista. Julkista liikennettä ei tarvitse ulottaa ihan jokaisen Espoon periferiaan, vaan mieluummin tiivistetään kaupunkirakennetta jo rakennetun julkisen liikenteen solmukohtiin. Näin voitaisiin tehdä esimerkiksi velvoittamalla alle 500 metrin päähän metroasemista rakennettavien kerrostalojen olevan minimissään 15-kerroksisia tai 20-kerroksisia sen sijaan, että kerrosmäärille asetetaan jonkinlaisia ylärajoja. Kasvaneen asuntotarjonnan kohtuullistama asumisen hinta tekisi Espoosta houkuttelevan kohteen ihmisille, joiden työllään ja tuloilla verokertymä voi sitten tulevaisuudessa kasvaa, mikä puolestaan mahdollistaa tasapainoisen kuntatalouden.
Täytyy ehdottomasti muistaa, että jokainen velaksi kulutettu euro on pois tulevien sukupolvien ostovoimasta, joten shekkien kirjoittaminen heidän nimissään täytyy lopettaa välittömästi. Toinen pointti on, että kuntatalouden kestävyysvaje on korjattava menoja pienentämällä. Välittömiin infraprojekteihin, esimerkiksi niihin surullisen kuulusten homekoulujen korjausvelkaan, käytettävät varat voidaan ottaa vaikka likvidoimalla kaupungin osakesäästöjä tai jotain muuta omaisuutta. Kiinteitä kuluja on kuitenkin pienennettävä vaikka auditoimalla sitten kunnan kuluja tuottavat laitokset ja pienentämällä sitten henkilöstön sekä kuluja tuottavien omistusten määrää asianmukaisesti. Kolmantena pointtina on se, että Espookin on saanut oma osansa julkisen sektorin korruptioskandaaleista. Veronmaksajien rahojen käyttäminen turhuuteen, erityisesti julkishallinnon korruptioon, täytyy ehdottomasti kitkeä pois juuriaan myötä. Ensimmäinen askel on purkaa jokaisen korruptiosta kiinni jääneen julkisen sektorin työntekijän työsuhe, sen sijaan, että heidät siirretään johonkin toiseen virastoon uuteen palkkiovirkaan. Ennaltaehkäisevänä askeleena voitaisiin esimerkiksi valita joko kaupunginvaltuutettujen tai kuntalaisten keskuudesta vaikkapa parikymmentä henkilöä, jotka tarkistaa anonyyminä kaikkien kaupungin viranomaisten kuluhakemukset sitten etukäteen. Mä toivon ehtiväni ennen vaaleja perkaamaan hieman perusteellisemmin tuota tiiviin kaupunkirakentamisen teemaa ihan erillisellä videolla. Kaksi muuta teemaa jäänee sitten tulevan valtuustokauden näyttöjen varaan. Ja toki valtuustokaudella ehditään käsitellä useita muitakin tärkeitä asioita. Tulevien vaalien alla kannattaa joka tapauksessa miettiä, annakko nämä äänes helpon kuuloisille pakettiratkaisuille, jonka luvanen poliitikon mukaan kustannukset maksaa joku muu, vai olisikohan 8 vuotta velkaantumiskierteessä rämpivässä Suomessa ja sen kunnissa aika jo ruveta kuuntelemaan meitä laskutaitoisia reformisteja, joilla on rohkeutta olla lupaamatta kultaa ja mirhamia teille äänestäjille. Kyllä me tiedetään, että tämä meidän inhorealistinen sanoma ei herättele kuulijossa kovin pullantuoksusta ja perusteetonta turvallisuuden tunnetta, mutta ei sen ole tarkoituskaan. Se saavutettuja etuja ja ilmaisia jonkun muu maksamaa ilmasta kivaa lupaava vaaleanpunainen pumpuliunelma ei yksinkertaisesti ole totta, vaikka lähes kaikki puolueet ja ehokkaat sitä vaaliasenaan käyttääkin. Siksi kannattaakin äänestää viisaasti. Espoossa se tarkoittaa ainakin mua, Tere Sammallahteen numero 88. Tähän loppuun niiden vakiolätinettä sijaan mä haluaisin pyytää teiltä pientä palvelusta. Niin kuin mä sanoin, niin mä teen tätä kampanjaa täysin nollabudjetilla. Ei oo flyereita, ei oo vaalimainoksia, ei oo tuon taivallista. Parasta vetoapua oiskin se, että ihmiset jakais mun videoita, eritoten tätä vaalivideota, sosiaalisessa mediassa ja ottais esimerkiksi omien espoolaisten ystäviensä ja tuttaviensa kanssa keskustelu, että tämmönenkin vaihtoehto Espoossa on olemassa. Jos te sen voisitte mun puolesta tehdä, niin mä olisin aivan äärimmäisen kiitollinen. Ja jos te ootte mun teemoista eri mieltä, niin sehän on sitten ihan fine. Ei politiikassa tarvitse olla ihmisten kanssa samaa mieltä. Oli miten oli, muistakaa äänestää viisaasti. Ei muuta kuin ensi kertaa, se on moro. Listen to this. Oh man, what a hit.